helpolla? No kiitos, ei tullut helpolla. Että tämä Ruotsin kaveri Erik Sjöqvist, niin ei ole mikään ihan tusinomies. Että kyllä tiesin, että hän on kova kaveri. Ja hän väätti tuossa viimeiset kaksi kierrosta kyllä sellaista kyytiä, että ties saaneensa nyt tänään juostuu. Ja eilinen, tuntuuko se jaloissa? No kieltämättä, mä vähän yllättynyt olin, kuinka väsynyt mä olin tänä päivällä, että siihen nähden niin puristus oli sitten kaivattava aika syvältä siinä mielessä, mutta hyvä näin ja ihan hyvä kilpailu sinänsä. Ja hyvä merkki juuri se, että se löytyy, vaikka on väsynyt. Joo, ja kyllä siis maaottelusta löytyy sitten, että yleisö on neljäs kilpailija, mutta on se myöskin yksi vaihe lisää tietyssä mielessä, että täällä on mahtava tunnelma ja joukkueella hyvä henki, niin siitä saa lisää tsemppiä itsekin. Hyvä näin, kiitoksia. Kiitos. Naisten ottelun tilanne näiden viestitulosten jälkeen ja harmi kyllä se aika muuttuu.